Mä oon aurinkovoimalaitoksen johtaja. Onhan tää kyllä aika hienoa. No, yksi sellainen juttu, mitä mä oon tässä miettinyt, on se, että ihmisiä aina kehotetaan hakeutumaan sellaisiin paikkoihin, missä he tulee kauhean onnelliseksi, niin kuin vaikka, että ole perheesi ympäröimänä tai katso nukkuvaa vauvaa, niin tulet onnelliseksi. Niin sitten kyllähän me suomalaisissa asuu kaikissa semmoinen sulovileen, että se ajatus siitä, että mä koko ajan säästän rahaa ja sitten mä teen vielä ikään kuin ympäristöllekin hyvän teon. Niin tää on tämmöistä 365 päivää, no okei, ehkä ihan talvikuukausia, mutta kuitenkin pysyvää onnellisuutta, mitä mä olen juuri hankkinut. Kyllä johtajana on mukavaa. Voimalaitoksen osto, se oli kuin lenkkareiden ostaminen, että osti ja sitten yhtenä päivänä ne vaan tuonne katolle ilmestyi. Ei siinä tarvittanut mun kissaa sanoa. Mä luulen, että tässä hankinnassa se ratkaisukohta oli semmoinen hitaan kypsyttelyn jälkeinen päätöksenteko, koska näitä on ilmestynyt ystäville. Lehdissä on koko ajan juttua, kaikki tietää, että aurinkopaneelit on nyt niin kuin se olisi hyvä juttu. Et sitten jonkin aikaa meni siinä, kun laskeskeli, että no paljon ne maksaa ja missä ajassa se kuolettaa itsensä. Mutta kun pääsin sen ajattelun yli, että sillä ei ole niin mitään väliä, kuinka monta vuotta se on, että tästä tulee hyvä mieli itselle ja sähkölaskulle ja planeetalle, että tehdään pois. Ja Oomi on mun sähköyhtiö, se oli luontevaa ostaa ne sieltä, mistä mä sähkönikin ostan. Plus, että mä kyllä vakuutuin siitä, että sitten jos joskus vuosien päästä on jotain häikkää mahdollisesti tulisi noihin paneeleihin, niin Oomi on edelleen olemassa ja mä voin soittaa sinne, että onko huoltopäivää. Kun sen sijaan, jos se olisi ostanut jostain mistä sattuu netistä, niin sitten ei voi tietää. Totta kai johtaja on ollut paikalla, ei mun olisi tarvinnut olla siellä, mutta tietenkin mä oon ollut pällistelemässä ja kysymässä tyhmiä. Ja älyttömän hyvin kaverit ilmestyi autolla pihaan, sanoi päivää ja sitten alkoi touhuumaan. Ja ei mun ole tietenkään tarvinnut siinä tehdä yhtään mitään. Ja kaikki on sujunut erittäin hyvin. No odotan tietysti ensimmäisenä, että sähkölaskut pienenee, mutta sitten odotan oppivani myös uutta, koska mulla on tuossa sähköauto, jonka mä oon tottunut nyt tähän asti laittaa yöllä lataukseen. Ja nyt mun katon niin kun lape on silleen päin, että ilta-aikaan se tuotto on maksimissaan, niin nyt mä opettelen lataa sen illalla. Sitten meillä on ulkoallas tossa. Se on vienyt aina kauheasti sähköisen lämmittäminen, että miten mä saan niin optimoitua tämän kaiken ajatellen sitä, että miten aurinko paistaa mun ikiomaan aurinkovoimalaan. Et kyllä mulla on tässä aika paljon odotuksia siihen liittyen ja uskon, että hyvä tulee.